Tämän kakkosviikon aiheena on sitten kysyntä- ja tarjontafunktiot ja sitten markkinoiden tasapaino, joka saadaan, missä kysyntä ja tarjonta kohtaavat. Ja aloitetaan ihan tässä ensimmäisellä videolla tarkastelussa, mitä nämä kysyntä- ja tarjontafunktiot oikein tarkoittavat. Ja sitten vähän myöhemmin palataan sitten tuonne markkinoiden tasapainoon hieman tarkemmin. Itse asiassa tämän videoluennon lopussa me jo tarkastelen oikeastaan hieman matemaattisemmin tuota markkinoiden tasapainoa. Ja sitten hieman myöhemmillä luennoilla sitten otan myöskin käytännön esimerkkejä ja miten nämä kysyntä ja tarjonta riippuvat nyt sitten yrityksen voiton maksimoinnista. Eli tämmöinen kuvio oli jo tuolla aikaisemmilla videoilla. Täällä oli nämä, tunnistimme keskeiseksi markkinatoimijoksi yritykset ja kotitaloudet. Ja tietenkin yritykset ja kotitaloudet ovat, tai niiden välillä tapahtuu paljon erilaista vaihtoa erilaisilla markkinoilla, tavaroiden ja palveluiden markkinoilla. Sitten on tietenkin myöskin tuotannontekijöiden markkinat, kuten työmarkkinat, on pääomamarkkinat. No sen lisäksi tietenkin yritysten kesken tapahtuu myöskin vaihtoa. On tämmöiset, esimerkkinä tässä kuviossa näkyy nämä koneet ja laitteet, eli on tämmöiset business-to-business-markkinoita tietenkin. Ja myöskin kotitaloudet keskenään voivat käydä kauppaa erilaisilla markkinoilla. No, me tarkastellaan hieman erilaisiakin markkinoita, mutta hyvin yleinen lähestymistapa taloustieteessä on tarkastella, miten markkinakysyntä ja markkinoiden tarjonta kohtaavat ja minkälaisessa tasapainohinnalla kysyntä ja tarjonta ovat yhtä suuria. Ja otetaan tähän ihan ensimmäisenä esimerkkinä tämmöinen tuosta Koren oppikirjasta luvusta 8, tämmöinen hieman yksinkertaisempi esimerkki koskien käytettyjen kurssikirjojen markkinaa. Tämä on siinä mielessä yksinkertainen, että tässä ei tietenkään ole minkäänlaista tuotantoa tapahdu, eli ne kurssikirjat on olemassa, on tiettyjä käytettyjä kurssikirjoja, joita edellisen vuoden opiskelijat ovat käyttäneet, ja tietystä hinnasta he ovat valmiita luopumaan niistä, ja toisaalta on sitten uudet opiskelijat, jotka sitten mahdollisesti haluavat ostaa näitä tämmöisiä käytettyjä kurssikirjoja. Ja tehdään muutamia tämmöisiä oletuksia tämän esimerkin tavallaan mielekkyyden kannalta. Ajatellaan, että jokainen opiskelija tarvitsee vain ja ainoastaan yhden kirjan. Useampi kappale ei oikeastaan hyödytä mitään. Oletetaan myös, että nämä kaupan käynnin kohteena olevat käytetyt kirjat on kaikki yhtä siistejä ja hyväkuntoisia, eli niissä ei ole semmoisia laatueroja. Toki voidaan ajatella, että käytetyt kirjat nyt on vähän nuhjaantuneempia verrattuna ihan uuteen, eli ne ei välttämättä vastaa tuota kuitenkaan ihan uutta kirjaa. Ja sitten tietenkin näille ostajille on aina erilaisia vaihtoehtoja tarjolla. Jos sen käytetyn kirjan hinta on liian korkea, niin he voivat tietenkin sitten ehkä mieluummin hankkia kokonaan uuden kirjan. Toisaalta jos on myöskin mahdollista ehkä kenties ottaa kopioita tai lainata kirjastosta tai sitten yksinkertaisesti opiskella ilman sitä oppikirjaa pelkästään luentomuistiinpanojen varassa. Eli tämä ei tietenkään koske tätä meidän kurssia, jossa on olemassa tämmöinen e-oppikirja, joka on ilmaisesti käytettävissä, vaan tämä esimerkki liittyy johonkin toiseen kurssiin, jossa olisi käytössä tämmöinen ihan fyysinen painettu kirja. No, lähdetään tätä esimerkkiä hieman purkamaan sitten tuosta ensinnäkin, miten tämä markkinakysyntä muodostuu. Eli tässä on tuon kirjan kuvio 8,1, eli minkälainen on kirjamarkkinoiden kysyntäkäyrä. Ja se on piirretty tämmöisenä punaisena suorana. Totta kai kysyntäkäyrä ei tarvitse olla välttämättä tämmöinen viivasuora. Se voisi olla myöskin esimerkiksi jollakin tavalla konveksi kaareva käyrä, jossa se kulmakerroin muuttuu riippuen tuosta hinnasta. Ja
Tässä tavallaan, jos ollaan oikein tarkkoja, niin tämä punainen viiva olisi oikeastaan tämmöinen kysyntäfunktiota kuvaava. Eli miksi käänteis? Koska tavallaan jos puhutaan kysyntäfunktiosta, niin silloin se kysyntymäärä Q olisi funktio hinnasta. Mutta hyvin usein itse asiassa näissä tämmöisissä havainnollistavissa kuvioesimerkkeissä käytetään itse asiassa käänteiskysyntää, eli sen kysyntäfunktion käänteisfunktiota. Eli me esitetään tämä hinta tuolla pystyakselilla, eli tavallaan hinta riippuu määrästä, eikä määrä hinnasta. No, tästä ihan taustaksi semmoinen noin 100 vuotta sitten suunnilleen tästä käytiin jopa taloustieteessä paljonkin, aika kiivastakin keskustelua, että onko tämmöisessä kysyntäkäyrässä, onko se hinta määrän funktio vai onko määrä hinnan funktio. No, myöhemmin sitten ymmärrettiin, että sillä oikeastaan ei niin ole väliä, että periaatteessa kun mallinnetaan markkinoiden tasapainoa, niin molemmat riippuu toisistaan. Määrä riippuu hinnasta ja hinta riippuu määrästä. Eli kummin päin me nyt nämä akselit asetetaan, pysty- ja vaaka-akseli ei ehkä ole niin olennaista, mutta jotenkin ehkä on intuitiivista, että asettaa se hinta tuonne pystyakselille ja määrä tänne vaaka-akselille. Ja näin myöskin jatkossa näissä tämmöisissä kysyntäesimerkkeissä tullaan toimimaan. No, miten tätä kysyntää, tämmöistä kuviota nyt sitten luetaan, niin esimerkiksi se nyt ilmaisee tämmöisen yhteyden, että mikä on sitten kysytty määrä, kun otetaan esimerkiksi joku annettu hinta. Eli jos me pystyasteikolta otetaan 15 euroa hinta, siirrytään tuonne punaiselle käyrälle, niin nähdään, että silloin kysyntämäärä olisi se 10 kappaletta kirjoja. No, miten me käytännössä tämmöinen kysyntäkäyrä sitten voitaisiin saada selville? Nyt ajatellaan, että tässä nähdään kuviosta, että täällä on maksimimäärä, mitä kirjoja voisi olla. Jos kirjat annettaisiin ilmaisiksi, niin täällä olisi 40. Eli voidaan ehkä olettaa, että näitä uusia opiskelijoita on kaikkiaan 40 kappaletta tulossa tälle kurssille, tai siis tälle hypoteettiselle kurssille. Ja jos käytetyt kirjat annettaisiin ilmaiseksi, niin 40 opiskelijaa olisi halukkaita ottamaan ne hinnalla 0. No, ajatellaan vaikka niin, että meillä olisi 40 oppilasta siellä luokassa, ja pyydettäisiin sitten jokaista vaikka kirjoittamaan niin kuin ihan lapulle tarjous, kuinka paljon he olisivat valmiita maksamaan kirjasta, ja jos se tarjous hyväksytään, niin he sitten myös sitoutuu ostamaan sen kirjan. Eli jokainen opiskelija näistä 40 kirjoittaa oman ostotarjouksensa lapulle. Sen jälkeen ne laput kerätään ja järjestetään suurimmasta pienimpään. Eli näin voitaisiin sitten saada tämmöinen kysyntäkäyrä muodostettua. Eli täällä niin kuin, no periaatteessa, jos hinta olisi 20 euroa, niin silloin itse asiassa kysyntä on 0. Kukaan ei vielä sillä hintaa olisi, mutta valmis ostamaan. Mutta jos hinta laskee 19, niin siellä ilmeisesti sitten alkaisi jo kiinnostaa ostamaan. Eli näin me käytännössä voitaisiin tämmöinen kysyntäkäyrä ihan muodostaa, jos meillä olisi ne opiskelijat siellä luokassa, jokainen tekisi ostotarjouksen, niin sitten vaan laitettaisiin ne suuruusjärjestykseen, ja sitten nähtäisiin, että jos otetaan sieltä sivuun nyt sitten ne vaikkapa 10 euroa ylittävät ostotarjoukset, niin me nähtäisiin, että niitä on silloin kaikkiaan tämän kuvion perusteella näyttäisi, että niitä on 20 kappaletta opiskelijoita, jotka olisivat valmiita maksamaan 10 euroa taikka enemmän. Ja tietenkin sitten ne, jotka olisivat valmiita maksamaan vähemmän, jos se hinnaksi asetettaisiin 10 euroa, niin niiden ostotarjoukset raukeaa. Eli sitten jos ei ole valmis maksamaan tarpeeksi, niin ei myöskään sitten saa sitä kirjaa. Eli tämä on periaatteessa, kuinka tämmöistä kysyntäkäyrää voidaan lukea. No, me siirrytään sitten tarjontapuolelle. Eli kysyntä on muodostunut niistä uusista opiskelijoista, jotka tulee sille kurssille. No, sitten meillä on myöskin edellisen vuoden opiskelijoita, jotka on jo sen kurssin suorittaneet, ja heillä on nyt sitten se
vielä ajatellaan, että se oppikirja on vieläkin ihan käyttökelpoinen ja relevantti, ja osa näistä entisistä opiskelijoista olisi valmiita sitten luopumaan siitä kirjasta. Tietenkin voi olla hyvä, että jos on se kirja, niin voi säilyttää, ja sitten ehkä joskus tulee tulevaisuudessa tarvetta kerrata jotakin asioita sieltä kirjasta. Eli tietenkään ihan ilmaiseksi välttämättä nämä edellisen vuoden opiskelijatkaan ei niistä kirjasta ole valmiita luopumaan. No, me voitaisiin toimia ihan vastaavalla tavalla kuin mitä siellä uusien opiskelijoiden luokassa. Me voitaisiin mennä sitten niin kuin edellisen vuosikurssin luokkaan ja myöskin pyytää sitten myyntitarjoukset jokaiselta, kenellä semmoinen kirja sattuu olemaan ja hyvässä kunnossa ja haluaisi sen myydä. Pyydettäisiin pistämään lapulle tarjouksia, kuinka paljon tai minkälaisella hinnalla olisi valmis myymään. Ja sitten me voitaisiin kerätä taas ne myyntitarjoukset ja laittaa ne suuruusjärjestykseen. Ja näin saataisiin tämä tämmöinen sinisellä värillä kuvattu tarjontakäyrä, että millä hinnalla sitten ne edellisen vuoden opiskelijat olisi valmiita myymään. Ja tätä tarjontakäyrää voidaan lukea ihan samalla tavalla kuin sitä kysyntäkäyrääkin. Eli esimerkiksi jos otetaan tuolta toi vaikkapa 10 euron hinta, niin me mennään vaakasuunnassa tuolta pystyasteikolta tuonne siniselle suoralle, ja sieltä nähdään, että siellä taitaisi olla semmoinen 32 opiskelijaa sillä 10 eurolla valmiita sen käytetyn kirjansa myymään. Ja tarjontakäyrät on nousevia, eli tietenkin mitä korkeampi hinta, niin sitä useampi edellisen vuoden opiskelija olisi valmis sitten siihen hintaan luopumaan siitä kirjastaan. No, tässä kuviossa voidaan myöskin nähdä että alhaisin hinta, mitä kukaan olisi valmis luopumaan, on 2 euroa. Eli tässä kuviossa tuodaan tämmöinen käsite kuin reservaatiohinta, eli tämän mukaan ensimmäisellä myyjällä on 2 euron reservaatiohinta. No, itse asiassa kuvion perusteellahan 2 euron tapauksessa niin on vielä tuo myyjien lukumäärä 0, eli taitaa se reservaatiohintakin olla hieman korkeampi, mutta periaatteessa 2 eurolla ei vielä kukaan ole valmis myymään, että pitää olla pikkasen enemmän kuin 2 euroa, että tämä ensimmäinen myyjä suostuisi myymään. No, sitten vielä näistä, tosiaan no, tässä oli havainnollista, toivotukseksi nämä kysyntä- ja tarjontakäyrät piirretty tämmöiseksi tosiaan täysin suoriksi. No, tässäkin esimerkissä tietysti ihan todellisuudessa tämä pitäisi olla jonkinlainen porrasfunktio, että se aina niin kuin hyppäyksittäin kasvaisi aina yhden myyjän tai yhden ostajan tapauksessa. Mutta palataan siihen ihan kohta. Eli tässä nyt on tavallaan yksinkertaisuuden vuoksi tai havainnollistamiseksi tämmöisiä käytetty, tämmöisiä ihan viivasuoria kysyntä- ja tarjontakäyriä. No sitten, mitäs sitten, kun jos me yhdistetään nyt nämä kysyntä ja tarjonta, niin sitten voidaan ajatella, että meillä olisi täällä joku tämmöinen kirjavälittäjä, voisi olla esimerkiksi nyt se kurssin opettaja, joka sitten haluaa, että täällä sitten nämä käytettyjen kirjojen markkina toimii ja mahdollisimman moni sitten uusi opiskelija saisi käyttöönsä tämmöisen kohtalaisen hyväkuntoisen käytetyn kirjan ja että he myöskin sitten pystyisivät lukemaan ja oppimaan näitä asioita. Eli nyt sitten, jos me yhdistetään samaan koordinaatistoon nyt se punainen kysyntäkäyrä niistä opiskelijoista, jotka oli kiinnostuneita ostamaan sen käytetyn kirjan, ja sitten me yhdistetään se sininen käyrä, joka oli ne opiskelijat, jotka edellisen vuoden opiskelijat, jotka olivat halukkaita myymään sen omistamansa kirjan, niin nähdään, että tuossa tietyssä kohtaa tämä kysyntäkäyrä ja tarjontakäyrä leikkaavat toisiaan. Eli tuo leikkauspiste, sitä ajatellaan nyt tällaisena markkinatasapainona. Ja me nähdään, että tuossa markkinatasapainossa me myös voidaan selvittää, että mikä olisi semmoinen niin sanottu tasapainohinta. Eli se nähdään tuolta pystyasteikolta, että tasapainohintaa merkitään tuollaisella P-tähdellä.
ja nähdään, että se tasapainon hinta olisi 8 euroa. Ja tällä 8 euroa, niin sitten tämä markkinatasapainossa tämä kysyntämäärä olisi 24. Eli se tarkoittaa, että 24 opiskelijaa sieltä edelliseltä vuosikurssilta on valmiita myymään tuohon 8 euroon. Ja sitten toisaalta uusia oppilaita on sitten myöskin 24, jotka 8 eurolla ovat valmiita sen ostamaan sen kirjan. Eli silloin tasapainohinnaksi asettuu tuo 8 euroa, 24 kappaletta käytettyjä kirjoja vaihtaa omistajansa, ja sillä 8 eurolla ei sitten enää löydy enempää sen paremmin edellisen vuoden opiskelijoita, jotka olisivat halukkaita myymään, eikä myöskään uusia opiskelijoita, jotka olisivat halukkaita ostamaan. Eli kaikki halukkaat saavat myytyä tai ostettua sen kirjan, eli ei ole myöskään tämmöistä niin kuin tilannetta, olisi jotain ylitarjontaa tai ylikysyntää. Kaikki on periaatteessa sillä 8 euron hinnalla tyytyväisiä ja pystyvät tekemään vaihtonsa. Ja mistä me sitten käytännössä saadaan se tasapainon hinta ja tasapainon määrä selville? Otetaan pikkasen tämmöistä yksinkertaista talousmatematiikkaa tähän. Eli tosiaan sanoin, että jos meillä on tämmöinen käänteiskysyntäfunktio, eli käänteiskysyntäfunktiossa se hinta on määrän funktio. No meillä oli kaksi käyrää, siellä oli se punainen kysyntäkäyrä, ja sille pystytään tuosta kuvion perusteella johtamaan tämmöinen yhtälö, eli se on sen muotoa 20 miinus puoli kuu. Ja sitten taas se sinisen tarjontakäyrän yhtälö on 2 plus 1 neljäsosaa kuu. No nämä voidaan nämä kysyntäfunktion nämä numeroarvot päätellä siitä kuvion perusteella. Eli esimerkiksi tuossa toi tarjontakäyrällä oli se reservaatiohinta 2, eli jos määrä kuu menee nollaan, niin hinta oli 2. Ja vastaavalla tavoin voidaan päätellä myös sen käänteiskysyntäfunktion arvot. Ja se voikin olla ihan mielenkiintoinen harjoitus katsoa kynän ja paperin kanssa, että saatte nuo yhtälöt, kysyntäfunktion tuo yhtälön ja tarjontafunktion yhtälön selvitettyä sen kuvion koordinaatiston perusteella. No sitten kun mennään siihen markkinoiden tasapainoon, niin tasapainoehtona on, että kysyntä ja tarjonta täytyy kohdata, eli kysytty määrä ja tarjottu määrä täytyy olla yhtä suuret, samoin tasapainossa täytyy olla se hinta. Hinta täytyy olla yhtä suuri. Eli me voidaan nyt asettaa tuosta noin punaisen kysyntäfunktio ja sininen tarjontafunktio yhtä suuriksi. Ja siitä saadaan tämmöinen kohtalaisen yksinkertainen yhtälö, eli tarvitaan tämmöinen yhtälön ratkaisu, missä on yksi tuntematon muuttuja. No tämä on melko suoraviivaista matematiikkaa, että saadaan sieltä yhtälön ratkaisuna, että kuu täytyy olla 24, ja sitten voidaan vielä tarkistaa, kun sijoitetaan se 24 tuonne käänteiskysyntäfunktioon, eli tällöin tämä 20 miinus puoli kertaa 24, eli 12, sieltä saadaan 8. Samoin tarjontapuolelta, jos sijoitetaan 2 plus 1 neljäsosaa 24, saadaan 2 plus 6, ja sieltäkin tulee 8, eli tosiaan nämä laskelma täsmää, eli tosiaan tasapainohinta on 8 euroa, ja silloin kirjoja vaihtuu yhteensä 24 kappaletta. Eli jos meillä on tämmöisiä yksinkertaisia laskuesimerkkejä esimerkiksi harjoituksissa tai mahdollisesti tentissä, niin tällä perusteella sitten voidaan se tasapaino ratkaista. Hyvä. Jatketaan seuraavalla videolla hieman tarkemmin tuosta markkinoiden tasapainosta, miten se markkina sinne tasapainoon päätyy ja miten kenties se tasapaino muuttuu, jos sitten kysyntä tai tarjonta muuttuu. Jatketaan siitä sitten seuraavalla videolla.